Mä katson nyt, kun tuo vähän temppeli. Onko se? Kyllä se toi. Halleluja. No niin, kiitos Jumalan henki. Me kiitetään siitä, että Jumala, joka sanoi, loistakoon valkeus pimeyteen, loisti itse meidän sydämiimme, niin me kiitetään siitä, että Herra valo on loistanut meidän sydämiimme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Me kiitetään siitä, kun aluksi näytettiin se todella se, se oli huvittava, kun se oli niin kuin koivun vihta, mutta tuli mieleen se Kristianin esimerkki siitä, että se, se on ilmestyskirjassa täällä se, että ne lehdet ovat parantavaiset. Kiitos Herra siitä. Hän näytti minulle luku 22 elämänveden virran, joka kirkkaana kuin kristalli juoksi Jumalan ja Karitsan valtaistumesta. Keskellä sen kapua ja virran molemmilla puolilla oli elämän puu, joka kantoi 12 hedelmät. Antaan joka kuukausi hedelmänsä ja puun lehdet ovat kansojen tervehtymiseksi. Me kiitetään Herra siitä, että sinä olet oman veresi kautta lunastanut meille vapautuksen, parantumisen ja sinun haavesi kautta me olemme parannetut. Kiitos Herra, että sinun haavesi kautta me olemme parannetut. Kiitos Herra, että saamme tuoda parantumisen Herran Jeesuksen nimessä. Kuoleva tuonella ja Haades, teidän valtanne on murrettu Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kolmanteen ja neljänteen sukupolven saakka. Kiitos Herra siitä Jeesuksen Kristuksen nimessä, että vapautat Jumalan kansan kaikesta rainaisuudesta. Nuhtelemme kaikkia heikkouden henkiä Jeesuksen nimessä ja julistamme terveyttä. Kiitos Jumalan henki. Terveyttä Jeesuksen haavojen kautta. Kiitos Herra siitä. Ylistys ja kunnia. On erittäin tärkeää, että sä julistat myöskin omalla suullasi, että olet parannettu, lähdet liikkeelle ja julistat, olet parannettu Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra siitä, että sä oot antanut meille täällä mahdollisuuden todistaa. Ja sitten me voitamme Karitsan veren kautta ja todistuksemme sanan kautta, emmekä rakasta henkeämmekään. Kiitos Herra todistuksen sanasta, Karitsan veren voimasta Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos, ylistys ja kunnia. Halleluja, sovara tore videoitsin kuarmas, sakara tore videoitsin kuermes, siesla paarmas, sakara tore videoitsin kuarmas, salvara tore videoitsin kuermes, siies ja sua. Sovara tore videoitsin kuermes, siies. Me kiitetään Herra, että Jeesus rakassa voit ennalleen asettaa ja ennalleen asetat, mutta myöskin rohkeasti nopeutat asioita, Herra, sillä aika on vähän, jos on elämässä tehnyt virheliikkeitä, niin kiitos Herra, että jokainen asia, minkä Herra on varannut, niin voi toteutua myöskin lyhyemmässä ajassa Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra siitä, että julistamme tällaista nopeutumista. On ihmisiä, joita on vedetty taivaaseen, niin nehän on niin kuin saanut siinä hetkessä sen verran kuin joku vaikka 5 vuodessa raamattokoulussa. Herrahan voi ladata vähän niin kuin tietokoneeseen sen tiedosta. Kun sä näet Herran, en ole itse nähnyt Jeesusta, että Jeesus olisi tällä tavalla ilmestynyt. Tietysti on nähnyt kuin näkykuvana jotenkin näin, mutta me kiitetään siitä, Herra, että sinulle on kaikki mahdollista. Me vapautetaan näitä viisauden ja ilmestyksen henkeä. Herra, me tarvitaan tätä viisautta lopun ajassa Jeesuksen nimessä, jolta puuttuu viisautta, anokoon sitä Jumalalta. Me kiitetään Jumalan sanasta tulevasta viisaudesta. Se on myöskin elämän kokemukseen liittyvää viisautta. Ja mulle tuli mieleen, kun Samuli tuossa todisti, että sulla on sitä elämän kokemukseen liittyvää viisautta, samoin kuin Askolla. Ja ihmiset voi oppia siitä sun kokemuksesta, tietysti, ja he voi säästyä monilta asioilta. Mutta me kiitetään myös siitä, että ne asiat, mitä on käynyt läpi, niin kuin Asko syövän, niin se kääntyy voiteluksi. Ja kukaan ei voi sitä kyseenalaistaa. Siihen tulee erityinen auktoriteetti ja kukaan ei voi kyseenalaistaa sitä sairauden parantumista, koska siinä tulee uskon henki juuri tätä loistakoon valkeus pimeyteen. Niin kiitos Herra siitä Jeesuksen nimessä. Halleluja, että kaikki ne kipukohdat, niin me kiitetään siitä, että ne kääntyvät voiteluksi, ne kamppailut, turhautumiset, yksinäisyys, kaikki nämä asiat Herra. Niin kiitos Herra siitä, että Jeesuskin oli kaikessa kärsinyt ja kiusattu, että hän voi kiusattuja auttaa Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra siitä. Halleluja. Mä oon kuunnellut nimittäin aika paljon tätä Joshua Selmania, niin sekin oli niin yliluonnollista, että se alkoi mun kännykkä ihan yliluonnollisesti soittaa sitä. Kun Keija mulle kerran mainitsi, että kuuntelee tätä YouTubesta, tätä Rodney Howard Brownia, mikä raamattokoulukin mä oon käynyt siis Suomessa. Sen yhteydessä oleva raamattokoulu, siellä oli pastori Kai Karjalainen pastorina, mutta siellä kävi paljon niin, että mä sain tulkata ja opetella, jolla siellä raamattokoulun sihteerinä, mutta sitten tämä oli semmoinen, että mä olin toisella puolella huoneessa, yhtäkkiä se kännykkä alkaa soittaa sitä vapauttavaa rukousta. Mä ajattelin, että mitä ihmettä, se alkaa vaan soittaa. Mä katsoin, kuka täällä on, ja se on sanonut, että hänen kohdallaan on käynyt muitakin, että Jumala on yliluonnollisesti johdattanut. Ja sitten mä rupesin miettimään, että miksi hän vetoaa voimakkaasti. Mä olin nähnyt hengessä, että Nigeriasta tulee valoa, ja rupesin seuraamaan tätä pastori Chris Ojakilomea, tätä Christ Embassy ja pastori Chrisia.
Mutta sitten mä ajattelin, että jaa, siellä Nigeriassa on tosi vahvaa rukousta, että jotain valoa sieltä tulee, mitä mun pitää oppia länsimaisena kristittynä, koska siellä ne elämän olosuhteet on niin kovat, että ihmiset niin kuin pakotetaan rukoilemaan. Siis silleen, että ne olosuhteet pakottaa rukoilemaan, niin etsimään vastauksen. Seurakunta on niin kuin terveyskeskus tai sairaala tai oppikoulu ja ihmiset vapautuu. Koska kaikki ei ole syntynyt sinne uskovaan perheeseen meistäkään, eikä ole syntynyt sinne kahden lakanan välistä, niin kuin Asko sanoi, että kahden lakanan välistä. Mutta mä koen sen sillä tavalla, että jos ihminen on käynyt kovia tuskiakin läpi, niin se osaa kohdella toisia erityisen myötätunnolla. Se on ihan erilainen. Se ei ole välttämättä sitä, että se ihminen olisi aina niin hyvä sydäminen, mutta kun se on itse kärsinyt ja kiusattu, niin kun se on antanut anteeksi ja pyhän hengen voima on tullut, tai sitten hän on saanut semmoisen uskon hengen, niin kuin Asko parantui, niin se on valtava myötätunto sairaita kohtaan. Jos sä oot ikinä koskaan kokenut mitään kipua, kuinka sä voit samaistua sellaiseen, joka rämpii siellä? Tämä mä sanon senkin tähden, kun täällä oli semmoinen, en nyt halua sanoa sillä nimellä, mitä Raamatussa sanotaan näin, että epäpyhiä ämmien loruja karta, oi Timoteus, ja kasvata itseäsi jumalauteen, kun oli semmoinen ihmeellinen juoru, että Askoin mukaan rukoilisi sairasten puolesta, kun hän uskoi, että kaikki uskovat on terveitä. Ja tämmöinen hassu juoru esti yhtä ihmistä monta kuukautta tulemasta pyytämästä häneltä rukousta. Ajatella, tämmöinen, mikä tietysti vihollinen on myrkyttänyt jonkun ihmisen, niin, tai sitten hän on alkanut vaan puhua, ja Raamatus varoitetaan tällaisista epäpyhistä loruista, koska ne voi vaikuttaa ympäristöön johonkin ihmiseen, joka tilanteessa ajattelee, että toi on sitten kuitenkin niin kova siinä, että se uskoo varmasti, että ei kukaan voi olla edes sairaan. Niin sitten onneksi hän sitten otti tämä henkilö yhteyttä ja Asko rukoili ja me rukoiltiin ja Pyhän Hengen kirkkaus tuli siihen. Ja siitä tuli jotain ihan ihmeellistä, mitä mäkin sain varmaan leivon vältä, se nainen, joka siellä oli tämä meririkavan. Mulle tuli semmoinen erityinen vapautta, mitä nainen sanoi, että nyt kun hän nousi sängystä, sillä on voimakkaat eri asiat. Mä en puhu sen enempää, että ei kukaan tiedä, kenestä on kysymys, mutta kuitenkin niin hän sanoi, että ensimmäistä kertaa ei ole sattunut niin kuin selkää, kun hän nousi sängystä. Aika ihmeellistä, mutta se vaati sen, että hän ylittää ne esteet, mitä toiset on yrittänyt puhua. Eli meidän tulee aina kysyä Jumalan hengeltä, erityisesti jos Jumalan ihmisistä puhutaan paha, koska paholainenhan haluu sitä, että se sairaat ei parane, ja hän ei halua sitä, että uskovat on seurakunta yhteydessä ja niin edelleen. Se kampittaa kaikella tavalla. Ja meillä on varsinkin tänä aikana, kun Raamatussa sanotaan, että toiset, kun monien rakkaus kylmenee, sitten he vihaa toinen toistaan. En nyt puhu kenestäkään, jotka on linjoilla tai täällä. Mutta siis kuitenkin meidän tulee olla tarkkoja siinä. Esimerkiksi silloin uskon alkuvaiheessa, joku puhuu hirveän kielteisesti Nokian herätyksestä. Mä kävin täällä Helsingistä Nokian herätyksessä. Siis siihen aikaan käytiin kokouksissa. Minäkin menin ensin, kävelin rautatieasemalle, sitten otin junaan ja sitten kävelin Tampereen keskustelulle ja sitten otin bussin ja menin ja torstiksiin. Mutta sitten kun mä olin muuttanut jo Tampereelle, niin sitten joku puhuu tosi kielteisesti. Sitten mä tajusin mennä Herran eteen ja kysyin Herralta, pitääkö tämä paikkansa. Pyhäkin sanoi, ei, se on valhetta. Mutta jos en mä olisi mennyt, niin miten uskovien tulee aina kysyä Herralta niitä asioita, plus jos Herran palvelijasta puhutaan jotakin, niin meidän tulee harjoittaa henkien erottamista. Ja sitten myöskin se, että pitää olla aihetodisteita, älä ota huomioon seurakunnan vanhinta koskevaa syytöstä, ellei ole kahta tai kolmea todistajaa, niin ne pitää olla myöskin aihetodisteja. Muuten paholainen pääsee sotkemaan uskovien välisiä välejä, jos me ei olla niin kuin hengessä valppaana, vaan uskotaan. Sitten helposti, ja tietenkin omalla kohdalla niin myöskin niin, sitä saa opetella, että pystyy myös keskeyttämään. Ei ainoastaan lähtemään tilanteesta, vaan Keijohan on rohkea myöskin keskeyttämään, että ei mukaudu sellaiseen tilanteeseen. Okei, mutta nyt kun tuli näistä avaimista, joillekin on tullut näistä avaimista, niin Herrahan antaa tämmöisiä avaimia, joilla me aukaistaan tiettyjä elämän alueita. Ja tietysti suurin on se, että meillä on ilmestys Jeesuksesta ja kuinka hän vaelsi maan päällä. Ja sitten myöskin me voidaan, niin kuin mä mainitsin, näistä Jumalan miehistä ja naisista, jotka on saanut läpimurron tietyillä alueilla, esimerkiksi sairaiden parantumisen suhteen, tai talousasioiden suhteen, tai Jumalan viisauden suhteen, tai miten valtaa Jumalan suosiossa.
tai johtajuuden suhteen. Ja sitten sä näet heidän elämästään, että se ei ole semmoista vuoristorataa, vaan on esimerkiksi naimisissa saman ihmisen kanssa pitempään. Että se ei ole sellaista härveliä. Niin silloin sä voit sellaiselta ihmiseltä, niin kuin Paavali sanoi, seuratkaa minua niin kuin minä seuraan Kristusta. Niin me seurataan häntä siinä, missä hän seuraa Kristusta ja missä hänen elämässään on sitä Jumalan valoa, joka valaisee, koska Kristus on taivaassa. Pyhä Henki opettaa meitä henkilökohtaisesti, mutta me voidaan tosi paljon oppia jonkun ihmisen vaelluksesta. Esimerkiksi nyt henkilökohtaisesti opin paljon, kun Jumala johdatti mua tulkkaamaan tätä profeetta Marja Likkiarnoa, joka on muuten profetoinut jo tätä Leivonmäkeä pitkään meille, että meille tulee sinne aukea uusi paikka. Semmoinen tasapainoinen Jumalan sanan täyttämä profeetta, joka ei mene niin kuin ihmisten tunteiden mukaan, vaan sanan mukaan, niin siitä oppii valtavasti siitä vaelluksesta ja siitä kestävyydestä ja lujuudesta, niin jo pelkästään sillä, että sä tulkkaat. Eli me voidaan ottaa vastaan sitä voitelua, ja jokainen meistä voi oppia joltakin. Siis me voidaan oppia pieniltä lapsiltakin. Tänään kun olin siellä Taavetissa, niin mä menin sitten, kun mä olin lähteessä, niin Asko haluaa semmoista ruisleipää, mitä sieltä vaan saa, niin siellä oli pieniä koululaisia, niin sitten mä menin niille puhumaan Jeesuksesta ja ne oli seiskaluokkalaisia, mutta ne oli jo vähän, ettei kukaan ollut kertonut heille, kun ei ne ollut rippikouluskaan ollut. Niin oli ihan ihmeessä, että mistä toi täti nyt tuli puhumaan, kun ne on vielä niin pieniä noin seiskaluokkalaiset. Mä katsoin niitä kasvoja, mä ajattelin, että hyvänen aika, niin kuin se yksikin tyttö, niin siinä oli vielä semmoinen lapsen viattomuus. Ja mäkin voin oppia jo siitä, miten näin. Siis jokaiselta voi oppia. Siis me voidaan oppia, ja ihmiset voi oppia meidän virheistä, mutta mieluummin myöskin sellaisista asioista, mitä me ollaan käyty läpi. Mutta myös meidän, tai siis mitä me missään ollaan saatu läpimurto, ja missä me vaelletaan niin kuin Kristus. Mutta myöskin niissä asioissa ihmiset voi oppia, että ne voi säästää aikaa siinä, kun me varoitetaan. Lastenhan tulisi oppia vanhemmiltaan, mutta usein ne on niin kaikki tietäviä. Käy ne omat kierrokset ja sitten ne nöyrtät, joo, isä taisikin olla oikeassa. Tai äiti. Okei, mutta Jumalan sanassa on siis tämmöisiä mahdollisuuksia, että me löydetään näitä avaimia Jeesukselta ja sitten Jumalan sanasta. Pyhä Henki opettaa henkilökohtaisesti, mutta myöskin Jumalan ihmisten esimerkiksi Catherine Kuhlmanni, niin miten valtava elämä hänellä oli. Ja sitten kuitenkin se asia, että hän niin kuin erehtyi tietyssä ihmissuhteessa, joka oli erittäin traaginen, mutta kaikki kääntyi sitten voiteluksi, kun hän teki parannuksen, mutta sekin on muistutuksena myös ne asiat, että hetkinen, että nekin on kuitenkin meidän niin kuin hänen haavansa ja niin on meillekin opetukseksi. Niin, että me voidaan oppia, koska silloin 50-60-luvulla on ollut valtavia Herran ihmisiä, apostolia ja näin. Ja niillä oli valtava voitelu, mutta myös oli sellaisia tilanteita, että heillä oli esimerkiksi haaksirikko avioliitoissa. Vaikka se tuhansia, kymmeniä, satoja tuhansia parani heidän kanssa. Mutta sitten oma vaimo pettyi tai lapset pettyi. Ja sitten he itse oppi niistä asioista. Eli me voidaan oppia näistä myöskin virheistä ja toisten vakaasta vaelluksesta Herrassa. Ja myöskin näistä omista kivuista ja kamppailusta, missä me saadaan läpimurto ja Jumalan henki avaa meille. Todella niin kuin esimerkiksi tämä Askon syövästä parantuminen. Mutta hebrealaiskirjeessä puhutaan siinä, että meidän tulee kasvaa Kristukseen. Ja siellä sanotaan hyvin tästä, se oli hebrealaiskirje 5 ja 12. Sillä te, joiden olisi jo aika olla opettajia, olette taas sen tarpeessa, että teille opetetaan Jumalan sanojen ensimmäisiä alkeita. Olette tulleet maitoa tarvitseviksi, ette vahvaa ruokaa. Sillä jokainen, joka vielä nauttii maitoa, on kokematon vanhurskauden sanassa, sillä hän on lapsi. Mutta vahva ruoka on täysikäisiä varten, niitä varten, joiden aisti tottumuksesta, eli tässäkin puu siitä, että me harjaannutetaan hengessä. Tottumuksesta ovat harjaantuneet, juuri näin, erottamaan hyvän ja pahan. Sitten tässä hebrealaiskirjeen kirjoittaja jatkaa, jättäkäämme sentään Kristuksen opin alkeet, pyrkikäämme täydellisyyteen. Ja me pyritään täydellisyyden juuri katsomalla Kristusta ja myöskin, miten ihmiset seuraa Kristusta siinä asioissa. Ryhtymättä taas uudestaan laskemaan perustusta, parannusta, kuolleista töistä ja uskoa Jumalaan, oppia kasteista, kätten päälle panemisesta, kuolleiden ylösnousemisesta ja iankaikkisesta tuomiosta. Ja niin me tahdomme tehdä, jos vain Jumala sallii, sillä ja sitten tässä puhutaan niin tästä, jos ihmiset lankeaa ja tähän asiaan. Mutta me kiitetään Herraa siitä, että
tässä kehotetaan kasvamaan täysi-ikäisyyteen Kristuksessa. Ja nämä hengellisten palvelutöiden tehtävä on kasvattaa apostolit, profeetat, paimenet, mitä täällä on, apostoli, profeetta, paimen, opettaja, evankelista, niin niiden tehtävä on varustaa pyhä palveluksen työhön. Esimerkiksi nyt kun tämä Leivonmäki on auennut, niin Askolla on halu siihen, ja hän sai sen Rory Kane kautta profetian, että hänen tulee kasvattaa evankelistoja. Ei ainoastaan niin, että hän evankelioi, vaan hän kasvattaa evankelistoja siellä, että saadaan se sielujen sato sisään, niin kuin Keijo laulo siitä, kalliit sielut. Eli me kiitetään Herraa siitä, että jokainen meistä kuitenkin voi oppia ja myöskin olla opettaja niissä asioissa, mitä Jumalan henki on sinulle avannut. Koska Jumalan henki opettaa meitä kaikkia. Se ei välttämättä ole pöntön takana oleva julistusvirka, mutta me voidaan opettaa esirukouksessa monilla alueilla ja eri elämän alueilla, missä sä oot saanut Herralta ilmestystä. Koska Herra ei anna kaikille kaikista asioista täydellisyyttä, paitsi Jeesukselle, niin me voidaan oppia jatkuvasti. Mutta olisi hyvä saada sellainen vakaa vaellus, että se usko on vakaa, niin että se ei ole heikko jollakin alueella. Esimerkiksi rukouselämä on tosi vahva ja sitten talous on aivan kuralla tai jotain tämmöistä. Tai sitten ei pysty ollenkaan toimimaan niin kuin johtajuudessa, talous toimii. Tai jotain tällaista, tai sairauden parantuminen toimii, mutta ei sitten joku muu alue. Eli Herra haluaa tämän, ja sitten Raamatussa varoitetaan tämmöisestä keskinäisestä kateudesta, koska jokaisella on se oma paikka, ja se on tämmöistä lihallista lapsenomasta. Raamattu puhuu korintolaiskirjeestä pikkulapsista. Pikkulapsethan on semmoisia vielä sellaisia itsekkäitä helposti. Okei, ja puhuttiin myöskin, Suomessa on paljon tätä, että se on tärkeää, ettei niinku arvostelisi toisia uskovia, kun samaan taivaaseen me kuitenkin mennään. Herran edessä seisotaan tai kaadutaan. Mutta sitten vielä näistä koettelemuksista, ja tähän mä päätän. Jaakobin kirjeessä, tämä on musta ihana. Mä rakastan kyllä tässä Jaakobin kirjeessä tässä luvussa 1, ihan jakeesta 2. Veljet ja sisaret, vetäkää pelkkänä ilona, kun joudutte moninaisiin. No, monet käännökset sanoo koetuksiin. Yksi käännös sanoo, mikä meillä on kirkkoraamattu, kiusauksi, mutta kiusaus on vähän semmoinen, niin kuin tiedät, että paholainen tuo sen kiusauksen. Mutta sitten jos puhutaan koetuksesta, niin koetus on siis semmoinen asia, jonka läpi sä käyt, ja sä meet läpi, niin kuin Daavid meni läpi tietyt koetukset. Hänet nöyrytettiin, vaikka hän oli jo voideltu Israelin kuninkaaksi. Mutta Saulin vainot nöyrytti häntä, ja ne koetukset nöyrytti häntä, jotta hän osaisi palvella. Sitten Herra nosti käden ja Daavid asetettiin niin kuin myös fyysisesti Israelin kuninkaaksi. Samoin Joosef kävi läpi, monet profeetat on käynyt läpi, yleensä kaikki raamatun ihmiset käy läpi koetuksia. Siis silloinhan on huolestuttavaa, jos ei ole käynyt koetuksia. Koska raamatussa puhutaan, että tietään, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa, mitä se saa aikaan? Kärsivällisyyttä. Ja kärsivällisyys tuottakoon täydellisen teon, että olisitte täydelliset ja eheät, ettekä missään puuttulaiset. Mutta jos joltakin teiltä puuttuu viisautta, anokoon sitä Jumalalta, joka antaa kaikille alttiisti ja soimamatta, niin se hänelle annetaan. Eli nämä koetukset läpi, kun sä menet, niin sä tulet vahvempana niistä läpi. Hengellisesti, henkisesti, ja sulle tulee semmoinen tietty lujuus Herrassa. Ja Herra haluaa kasvattaa meitä tietysti taivasta varten ja myöskin sitä varten, mitä meillä on varattu vaikka tuotvuotisessa valtakunnassa. Tämähän on semmoinen koetuksen aika. Ja niin kuin Raino hienosti opetti juuri tästä uskollisuudesta, että kaikkein tärkeintä on se, että meidät havaitaan uskollisiksi huoneenhaltijalta. Meillähän ei makseta palkkaa niinkään meidän menestyksemme mukaan, vaan sen uskollisuuden mukaan, että huoneenhaltija edellytetään sitä, että hän on uskollinen kaikilla alueilla. Mutta Raamatussa puhutaan sitten siitä, että jos sä alat jotain virhettä tai syntiä helliä ja hemmotella, niin täällä samassa kirjassa puhutaan näin, 13, nyt puhutaan siis, tai 12, autua se mies, joka kiusauksen kestää, sillä kun hänet on koeteltu, on hän saava elämän kruunun, jonka Herra on luvannut niille, jotka häntä rakastavat. Eli ihminen, joka käy läpi voimakkaan koetuksen, lankeamatta pois Herran siitä yhteydestä, niin kuin Job esimerkiksi kävi, mutta Raamatussa on siis, kaikki on varmasti käynyt koetuksia läpi, niin täällä puhutaan siitä, että se ihminen saa elämän kruunun, siis saman kruunun kuin marttyyrit saa. Ilmestyskirjassa puhutaan siitä Smyrnan seurakunnalle, että heille luvataan elämän kruunu, kun he on uskollisia kuolemaan asti. Ja jos ajatellaan ihmistä, joka on pitkäaikaisessa koetuksessa,
niin se on paljon haastavampi kuin se, että ottaa henki tuosta, ammutaan telotustyylillä. Se on hyvin nopeeta. Mutta tällainen, että sä käyt läpi jonkun tietyn koetuksen, joka on pitkäaikainen, ja sä silti pysyt uskollisena herralle, että kiroa häntä, niin täällä puhutaan, että sellainen ihminen saa elämän kruunun, eli saman kruunun kuin marttyyrit. Herra on luvannut sen niille, jotka häntä rakastavat. Älköön kukaan kiusauksessa ollessaan sanoko, Jumala minua kiusaa, sillä Jumala ei ole pahan kiusattavissa, eikä hän ketään kiusaa, vaan jokaista kiusaa hänen oma himonsa, joka vetää ja houkuttelee häntä. No niin. Ja sitten kun himo on tullut raskaaksi, synnyttää se synnin, mutta kun synti on täytetty, synnyttää se kuoleman. Eli näin se tapahtuu, kun sä alat helli jotain juttua, ei kukaan varmaan esimerkiksi tee aviorikosta tästä, näin vaan. Ensin tulee joku loukkaantuminen, sitten tulee joku henkilö paikalle ja sitten sä alat olemaan hänen kanssaan yhteydessä ja se jotenkin koskettaa sun elämää. Ja sitten aletaan jo käymään yhdessä jossain, vaikka samalla autolla menemään. Ja se kasvaa se juttu, sit kun sä helit ja näin ja sitten heikko hetki, niin oho, vau, wow, tämmösikin on tapahtunut. Koska se niin kuin tulee raskaaksi, siis tämä siis kiusaus, ja muutenkin voi tulla, mutta tässä siis tapahtuu näin. Tällaista on tapahtunut Yhdysvallassa, ne tekee nykyisin avioliittotyötä, niin siinä kävi ihan todella tällä tavalla näin. Ja näinhän muuten paholainen kaataa herätyksiä. Se kaataa just tälleen. Se tietää, että okei, tossa kun laitetaan näin ja näin ja näin, niin kun tulee avioero tai uskottomuus tai näin, niin herätykset kaatuu. Siis tai ne laimenee. Ja Herra varmaan antaa mahdollisuuden pitkän aikaa, että se asia ei tulisi julkiseksi tai antaa mahdollisuutta henkilökohtaiseen parannuksen tekoon. Mutta jossain vaiheessa se suoja häipyy ja sitten se tulee kaikki. Ja vihollinen saa tuotettua häpeää Jumalan työlle. Ne, mitä ihmiset on parantunut ja pelastunut, se on edelleenkin. Eli juuri mistä Samuli sanoi, että jos elämässä on joitakin niitä rakoja, Paula ne tietää, että joo, se ketä kutoo sitä verkkoa ja nyt mä isken siihen. Ja sitten sit tulee asioita. Mutta niissäkin on sovituksen mahdollisuus, jos molemmat osapuolet suostuu sovitukseen, mutta näissä asioissa olla tarkkana. Sitten täällä puhutaan juuri miten Herra, älkää eksikö rakkaat veljeni, jokainen hyvä anti ja jokainen täydellinen lahja tulee ylhäältä valkeuksien isältä, jonka tykönä ei ole muutosta, ei vasteen varjoa. Eli Herra on täydellinen valkeus, eikä hän kiusaa ketään. Tahtonsa mukaan hän synnytti meidät totuuden sanalla ollaksemme hänen luotujensa esikoiset. Eli tärkeintä on säilyttää se nöyryys ja oppimisalttius kaikissa tilanteissa Jeesuksen Kristuksen nimessä ja oppia myöskin koettelemuksista ja peilata näitä heikkouksia, mitä me löydetään itsestämme, niin Jumalan ihmisiin ja tietysti miten Jeesus toimi ja miten Jeesus kohtasi ihmisten heikkouksia. Ja etsiä tietoa siltä alueelta, missä sä huomaat, että sulla on heikkoutta, niin etsit Jumalan sanasta. Ja pyhänkin voi avaa rukouksessa ja seurakuntayhteydessä sä saat vastauksia, eli juuri näitä avaimia Jeesuksen Kristuksen nimessä. Mä otan vielä, Asko on tulossa, nyt mä lopetan. Sanalaskut, siellä puhutaan juuri tästä, että ihmisen tulee herkistää korvansa Jumalan viisaudelle. Ne ovat todellakin aarre, enemmän kuin mitään muuta etsi Herran viisautta. Halleluja, glory be to God, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Pyhä Henki. Ja sitten tietysti se, että mua on auttanut kyllä. Nythän mä oon alamainen Askolle, vaikka aina niin kauhean alamainen. Mutta jossain vaiheessa, niin kun mä olin seurakunnassa siinä asemassa, että mä en ollut itse pastorina, niin kyllä mä olin pastorille alamainen sillä tavalla, että jos mulla oli joku kiusaus elämässä esimerkiksi, niin jos on luotettava pastori, muuten ei kannata ollakaan yhteydessä, mutta niin se auttaa tosi paljon, jos sä sanot sen asian ääneen. Esimerkiksi Askokin, niin häntä ei mikään inhimillinen voi järkyttää. Se on käynyt sellaiset asiat läpi. Mullakin oli tietty asia, mistä mun piti tehdä parannus. En nyt avaa tätä, kun se menee YouTubeen, mutta teille voisin sanoakin. Niin musta se oli ihana se pastori, kun se avasi mulle niinku rakkaudella mahdollisuuden siinä asiassa parannuksen tekoon, ennen kuin joku asia tulisi laajenisi tai siinä on. Että kyllä mä tiesin, mitä sana sanoo, mutta ihmisillä on ne omat niinku semmoinen. Ja jos ei ole ihan vapautunut vielä, se, että se sana on saanut uudistaa mieltä, me voi olla niitä liinakkeita, niin se kyllä auttoi, kun mä puhuin pastorille. Niin sitten hän kohtasi mut rakkaudella ja sanoi, että kun sä oot siellä kotona, niin enkelit ylistää sun kanssa ja näin. Ja mä halusin tehdä parannuksen, kyllä mä pastosinkin ja kaikkea. Mutta sen jälkeen, siis mä huomaan, että se auttaa aina, mutta se pastorin tulee olla luotettava, ei niin, että se on jossain pilvilinnassa ja sä et uskalla. Sehän on
Niin me kiitetään Herra siitä, että annat oman sydämen mukaisia paimenia. Herra kallis, myös niille, jotka kuuntelee netissä, niin sinun sydämesi mukaisia paimenia. Herra kallis, ettei tarvitse jotain asiaa pitää sisällä, olkoon se mikä tahansa. Olkoon se mikä tahansa. Herralle ei ole mikään inhimillinen vierasta, eikä mikään demoninenkaan vierasta. Niin kiitos Herra, että annat sellaisia pastoreita, joille voi puhua, koska kun me tunnustetaan se asia, niin usein juuri siinä tulee se vapautus. Mutta kenelle tahansa ei kannata tunnustaa, koska se leviää, voi levitä kuin kulovalkea. Niin kiitos Herra siitä, että annatte tämmöisiä oman sydämen mukaisia paimenia, Herra kallis. Ja me kiitetään myöskin näistä avaimista, Jumalan sanan avaimista. Ja semmoisista Pyhän Hengen seurakunnista, jossa jo seurakunnassa olo vapauttaa ikeistä, koska Pyhä Henki alkaa tehdä työtä Jeesuksen nimessä. Me kiitetään sanan vapauttavasta voimasta. Kiitetään myöskin ihmissuhteista, koska ihmisen ei ole kovin helppoa olla yksin, ellei ole siihen erityistä kutsua. Me kiitetään siitä hyvistä läheisistä ihmissuhteista. Me kutsutaan ne, jotka tarvitsee aviopuolisoa. Niin me kutsutaan näitä aviopuolisoja Jeesuksen nimessä, niin kuin Rebekka tuotiin Iisakille, niin me kiitetään siitä, että ei olla kärsimättömiä, vaan se, mikä on Herralta tullut lahja, niin me kiitetään, että me tunnistetaan se ja se tuodaan elämään. Jeesuksen Kristuksen nimessä kutsutaan näitä aviopuolisoja, vaimoja ja miehiä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Halleluja. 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 Glory be to God. Herra on hyvä. Häntä kiitokää. Ei kai.